Siis mahtavaa, että kootaan voimia ja tehdään se jokaiselle ihmiselle saavutettavaksi ja tutuksi ja että koko kansa mukaan siihen. Se saa innostusta aikaan. Suomen monimuotoinen ja monipuolinen kulttuuri kootaan yksiin kansiin 18.10.2017 Turun Logomossa järjestettävässä vuosisadan kulttuurigaalassa. Meille kulttuuri on kokoava voima. Se ei ole hajottava, erittelevä, lokeroiva, vaan se on yhteinen asia. Toivon, että kulttuurigaala osaltaan myös sitten TV-lähetyksen muun julkisuuden kautta kannustaa suomalaisia pohtimaan sitä, että mitä he voivat tehdä, minkälaisia kulttuurin tekoja he sitten jatkossa tekevät, eli myös innostaa ja kannustaa. Opetus- ja kulttuuriministeri jakaa vuosittain ministerin Suomi-palkinnot. Opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasonen on tänään päättänyt, että palkinnot jaetaan ensi vuonna kulttuurigaalayhteydessä Turussa. Vuosisadan kulttuurigaalassa on tarkoitus juhlia suomalaista luovuutta ja muun muassa julkistaa vuosisadan kulttuuripersona tai kulttuuritekopalkinnon voittaja. Uskon, että tästä vuosisadan kulttuurigaalasta muodostuu yksi Suomen juhlavuoden merkkitapahtumista. Kyllä tämä kultalilja, se vie kyllä voiton. Se on aivan hurmaava, ihana symboli tälle koko gaalalle. Tervetuloa rakkaat ystävät vuosisadan kulttuurigaalaan Turkuun 18.10.2017. Siellä olen minäkin.